Hyvää huomenta, hyvät luonnon ystävät, ja tervetuloa One Planetin ja Hyötytuulen webinaariin lintututkien käytöstä merituulivoima-hankkeessa. Mä olen Emma Kari, One Planetin toimitusjohtaja, ja meillä on ollut ilo ja etuoikeus selvittää merituulivoiman vaikutuksia lintujen lentoreitteihin yhdessä Hyötytuulen kanssa. Tämä on ensimmäinen lintututka-aineistoon perustuva selvitys merituulivoimasta, ja tämän työn perusteella meillä on ollut mahdollisuus koota parhaita käytäntöjä ja suosituksia lintututkien hyödyntämisestä. No, minkä takia on tärkeää kantaa huolta linnuista ja luonnon monimuotoisuudesta just tuulivoimahankkeiden yhteydessä? Paitsi että tämä asia on minulle henkilökohtaisesti aika tärkeä, se on sekä ilmaston että luonnon kannalta tosi oleellinen. Ilmastonmuutos lämmittää arktista aluetta nopeammin kuin mitään muuta aluetta maapallolla. Suomen luonnon ja pohjoisten lajien tulevaisuuden näkökulmasta ilmastonmuutoksen torjuminen on elintärkeää. Ilmastokriisin ratkaiseminen edellyttää meiltä nopeata siirtymistä fossiilisista polttoaineista puhtaaseen uusiutuvaan energiaan ja tuulivoimaan. Vihreä siirtymä on pohjoisen luonnon selviytymisen edellytys. Samalla lintukato on osa luontokatoa. Lähes 1/3 meillä Suomessa pesivistä linnuista on luokiteltu uhanalaisiksi. Vihreän siirtymän on tapahduttava luonnon monimuotoisuutta vaalien. Muuten me uhataan synnyttää uusia ympäristöongelmia samalla, kun me yritetään ratkaista toisia. Tämän takia just uusiutuvan energian hankkeissa on tärkeää ymmärtää vaikutukset luontoon ja ymmärtää vaikutukset lintuihin. Ja tämän asian äärellä me olemme tänä aamupäivänä. Tämän selvityksen on mahdollistanut Ålandsbankenin Itämeri-projektilta saatu rahoitus, josta me kiitämme. Ja seuraavaksi minulla on ilo antaa puheenvuoro One Planetin johtavalle asiantuntijalle Amanda Passaselle, joka kertoo teille tästä aamupäivästä ja myös vähän lisää hankkeen sisällöstä. Jes, hyvää huomenta kaikille myös munkin puolesta. Mä oon tosiaan Amanda Pasanen ja johtavana asiantuntijana One Planetillä. Ja kiitos Emmalle avauspuheenvuorosta ja mennään seuraavaksi webinaarin ohjelmaan. Ihan aluksi mä kerron, että tämä webinaari tullaan tallentamaan, niin sen pystyy katsomaan myös myöhemmin. Ja me tallennetaan kaikki muut osiot paitsi yleisökeskustelu ja kysymykset. Ja tosiaan mä kerron tähän alkuun hiukan tästä hankkeen taustasta. Sen jälkeen Petteri Mäkelä, ympäristöpäällikkö Suomen Hyötytuulelta, esittelee itse selvityksen, jonka jälkeen mä esittelen selvityksen johtopäätökset. Ja tämän jälkeen käydään läpi vielä One Planetin tuottama toimivat käytännöt ja suositukset lintututkien hyödyntämisestä merituulivoimahankkeissa. Ja sen jälkeen me saadaan 2 kommenttipuheenvuoroa. Ensimmäinen tulee Antti Pölläseltä Lupa- ja valvontavirastosta ja toinen Aleksi Mikolalta Sykestä. Ja sen jälkeen on sitten mahdollisuus myös käydä vielä keskustelua ja kysyä kysymyksiä. Tosiaan hankkeen taustasta Emma tuossa jo mainitsikin, eli ollaan tehty hanke yhdessä Suomen Hyötytuulen kanssa ja hanketta on rahoittanut Ålandsbankenin Itämeri-projekti. Ja hankkeen työryhmässä on ollut kovan luokan lintuasiantuntijoita Hyötytuulelta. Meillä on ollut hankkeessa mukana Petteri Mäkelä, ympäristöpäällikkö ja vanhempi asiantuntija Juha Niemi. Ja sitten täältä One Planetin puolelta allekirjoittanut meidän vanhempi neuvonantaja, myös pitkän linjan lintuasiantuntija Kalle Meller ja sitten meidän asiantuntija Iida Viinikainen. Suomenhan on tällä hetkellä suunnitteilla yli 10 merituulivoimahanketta, ja jos mietitään merituulivoiman linnustovaikutuksia, niin ne voidaan karkeasti jakaa 3 ryhmään, eli on törmäysvaikutuksia, on käyttäytymiseen liittyviä vaikutuksia ja sitten on elinympäristömuutoksiin liittyviä vaikutuksia. Ja näiden tutkajärjestelmien avulla voidaan arvioida merituulivoimahankkeen vaikutuksia linnustoon sekä kerätä tietoa lintujen käyttäytymisestä ja näistä käyttäytymisen muutoksista etenkin rakentamisen jälkeen.
Ja kuten tuossa ehkä Emma taisi mainita tuossa alussa, että tämähän on Suomessa ensimmäinen tähän tutkadataan perustuva selvitys, mitä on tehty merituulivoiman linnustovaikutuksista. Eli sikäli ollaan aika mielenkiintoisten asioiden äärellä. Ihan lyhyesti lintututkista. Tosiaan tällä tutkateknologialla voidaan näitä lintujen lentoratoja seurata pitkäaikaisesti vuorokauden ympäri ja kaikissa sääolosuhteissa. Ja lintujen havainnointiin voi käyttää monenlaisia tutkia, mutta tämä tahkoluodon tutka, mikä on ollut tässä käytössä, on tämä Robin Radar Systemsin tutka. Ja tosiaan kun me puhutaan lintututkista, niin me tarkoitetaan säätutkia, lyhyemmän kantaman tutkia, joilla pystyy seurata linnuston käyttäytymistä ja liikkeitä. Tämä lintututka-aineisto koostuu tallennetuista lentoradoista, ja lentoradan voi muodostaa yksi lintuyksilö tai parvi. Ja tosiaan yksiköt on siis lentoratoja ja lentoja, ei yksilöitä. Ja lintututkahan ei sinänsä tunnista eri lintulajeja, ja tämä tutka havaitsee parhaiten suuria ja keskikokoisia lintuja. Suurimmat linnut ja parvet tutka havaitsee jo enimmillään 10 kilsan etäisyydeltä ja enimmillään 2 kilsan korkeudelta. Ja sitten pienten ja keskikokoisten lintujen osalta erotuskyky on yksittäisillä yksilöillä korkeintaan 2 kilometriä. Ja se, mikä tämän tutkahavainnoinnin etu on, että se tuottaa merkittävästi tämmöistä maastohavainnointia ja ihmisen tekemää visuaalista havainnointia ja tarkempaa tietoa nimenomaan näistä lentokorkeuksista ja etäisyyksistä. Ja parhaat tulokset saadaankin sillä, että yhdistetään nimenomaan tätä tutkadataa siihen ihmisen tekemään maastohavainnointiin, niin sillä saadaan aika kattava kokonaiskuva linnuston liikkeistä. Nyt on hankkeen tausta käyty läpi ja seuraavaksi kutsunkin Hyötytuulen ympäristöpäällikön Petteri Mäkelän tänne lavalle. Ole hyvä, Petteri. Kiitoksia ja hyvää huomenta minunkin puolestani. Ilmeisesti ääni kuuluu ja kuvakin näkyy. Joo, voidaan siirtyä varmasti otsikosta suoraan seuraavaan diaan. Tosiaan tässä selvityksessä ollaan käytetty lintututka-aineistoa Tahkoluodon merituulipuistossa ja sitä on valikoitu mukaan 5 peräkkäiseltä toukokuulta. Tämä valinta on tehty siksi, että toukokuussa on hyvin edustava lajivalikoima paikalla sekä muuttolintuja että käytännössä kaikki pesimälajit joko on saapuneet tai saapuvat toukokuulla. Kokonaisaineiston koko on niin valtava, että sen kaiken käyttäminen tämän selvityksen puitteissa ei millään ollut mahdollista. Tutkallahan saadaan tietoa niin kuin näistä lennoista eli linnuista tai lintuparvista sen lentojen määrän ja sijainnin lisäksi korkeudesta, sitten lentosuunnasta, lentonopeudesta ja sitten tutka antaa myös sellaisen suurpiirteisen kokoluokan niistä linnuista. Erityisesti lentonopeutta rajaamalla niin voidaan myös rajata tiettyjä lajiryhmiä pois niin kuin tarkastelupiiristä. Et meillä on siellä aika paljon lentoja, missä linnun laji on määritetty maastossa ja niiden perusteella ollaan katsottu, että mitkä lentonopeudet sopii mihinkin lajiryhmiin. Pienet vesilinnut on nopeimpia ja saalistelevat lokkilinnut on sieltä hitaammasta päästä ainakin tuossa Tahkoluodon aineistossa. Tässä on ollut vajaat 3 miljoonaa lentoa, 4 eri merituulivoimalla paikan läheisyydestä. Ne on valittu niin kuin Tahkoluodon merituulipuiston kulmavoimalat. Se on ollut tarpeellista myöskin tämän aineiston rajaamiseksi hallittavan kokoiseksi ja se edustaa aika mukavasti tätä hiukan erilaisia olosuhteita, että Tahkoluodon edustalla, niin kuin tietysti muuallakin, niin eri lintulajeilla on erilaisia muuttostrategioita. Että tuolla keltaisella pinnillä näkyy se lintututka käyttöpaikka
Tahkoluodon Kallioholma satama-alueella ja siellä on myös hyvin pitkäaikainen lintujen muutoseurantapiste. 80-luvulta alkaen siellä on seurattu lintumuuttoa. Mutta joka tapauksessa niin tässä esimerkiksi tuon 20-voimalan läheltä niin muuttaa perinteisesti tällaisia rannikkolinjaa seuraavia lajeja, kuten kyhmijoutsen, telkkä, koskelot, mutta myös mereisimpiä lajeja, niin kuin haahkoja ja kuikkalinnut menee myös aina välillä tuosta ihan tuon Tahkoluodon Kallioholman kärkeen viistäen. Kun sitten taas, jos katsotaan vaikka voimalapaikkaa 29, niin se on jo aivan ulkomeren äärellä, että sen pohjoispuolella tuossa on Hylkiriutan saari, joka tulee hiukan lännemmäksi, mutta seuraava maanpalanen on sitten Ruotsi, joka siellä lännessä tulee eteen, ja sieltä muuttaa sitten paljon niin kuin hyvinkin läheltä niin mustalintuja, pilkkasiipiä ja esimerkiksi ruokkilintuja, joita ei sitten taas tuolla puisto itäosissa tapaa juuri lainkaan. Jonkin verran nyt tietysti noita mustalintuja ja pilkkasiipiä iltamuutolla menee myös lähempänä rannikkoa. Ja tuo 300 metrin säde on osoitettu noissa valkoisilla ympyröillä ja se on ollut tarpeen rajata muun muassa sen tähden, että pidempi säde olisi sitten jo ottanut mukaan niin kuin selkeästi noiden muiden merituulivoimaloiden vaikutuspiiriä, niin kuin nähdään vaikka tuosta 29 ja 27 voimaloiden välissä on toi 28 voimala, niin jos se olisi laajempi tuo alue, niin sitten siinä olisi jo sen voimalla hyvin läheltä menneitä lentoja mukana. Tahkoluodon merituulipuisto koostuu tosiaan 11 merituulivoimalasta, joista yksi on hieman pienempi pilottivoimala ja sitten 10 on rakennettu vuonna 2007, tai siis on otettu käyttöön vuonna 2017 elokuussa. Sitten napakorkeus on 90 metriä ja roottorihalkaisija 130 metriä. Ja siitä tulee myös tuo etäisyyssektori A:n säde 65 metriä, eli se on sama kuin merituulivoimalan siiven pituus. Nämä lennot on jaoteltu siis 3 eri etäisyyssektoria. Tämä A-sektori lähimpänä voimalaa, sitten on B-sektori ja C-sektori, joiden etäisyydet on annettu tuossa. Ja samalla tapaa on käytössä kolme eri korkeusluokkaa. Ja nämä korkeusluokat on sidottu merituulivoimalla dimensioihin siten, että alin korkeusluokka tarkoittaa lentoa, joka on mennyt alle roottorin pyyhkäisykorkeuden, kakkosluokkaa pyyhkäisykorkeudelta ja kolmosluokka sitten yli. Ja näitä samoja korkeusluokkia käytetään maastohavaintojen kirjaamisesta Tahkoluodon merituulipuiston linnustoseuranta ryhmän toimesta. Tässä olemme esitelleet kokonaislentomääriä alle 25 metrin korkeudelta, jolle siis ihan pääosa noista lennoista Tahkoluodossa sijoittuu. Eli merellä, ainakin Porin edustalla, niin linnut lentää aika lähellä veden pintaa pääsääntöisesti. Sektorilla A, joka on siis se lähimpänä voimalaa oleva, niin nähdään merkittävä lentomäärien putoaminen heti tuossa merituulipuiston käyttöönoton jälkeisenä vuoteen 2018. Siinä vaikuttaisi olevan pientä elpymistä kuitenkin, tai ehkä linnut on hieman tottuneet, että joka vuosi sen 18 jälkeen niiden lentojen määrä on kasvanut tuossa lähimmällä sektorilla. Ja mitä kauemmas mennään voimalan keskipisteestä, niin sitä pienempi se vaikutus on, että tuossa C-sektorilla 200–300 metrin etäisyydellä voimalasta niin on jo aika pieniä nuo erot vuosien välillä, että periaatteessa ne menee niin kuin vuosittaisen vaihtelun piikkiin ja siitä ei oikeastaan varsinaisesti edes näe merituulipuiston rakentamista jo 2019, niin lentomäärä on siellä ollut korkeampi. Tietysti siinä on varmasti jossain määrin siirtynyt myös lentoja noilta voimaloita lähempää olevilta sektoreilta. Ja jos katsotaan korkeammalla meneviä lentoja, niin korkeusluokka 2, eli niin sanotulla törmäysriskikorkeudella, voimaloiden pyyhkäisyalalla, niin toi on hieman erinäköinen graafi. Siellä samalla tapaa A-sektorilta on voimakkaasti vähentynyt lentojen määrä. Huomatkaa, että kokonaismäärä on kuitenkin aika pieni
tai hyvinkin pieni verrattuna toi matalamman korkeusluokan lentoihin. Ja 2018 jopa merkittävästi kasvanut sekä B- että C-sektorilla tämän korkeusluokan lennot, mikä voisi viitata siihen, että tuosta A-sektorilta ainakin on siirtynyt lintuja ulommille sektoreille. Kolmos korkeusluokka, eli merituulivoimalla pyyhkäisykorkeuden yli meneviä lentoja on ollut jo ennen merituulipuiston rakentamista hyvin vähän, ja niistä saatava aineisto onkin aika tollainen anekdotaalinen, eli siis puhutaan ihan vain niin kuin yksittäisistä paristakymmenestä lennosta per sektori, ja tästä ei valitettavasti näin ollen päästä hirveästi johtopäätöksiä tekemään, mutta kuvaa kyllä todellisuutta tuolla merellä, että hirvittävän vähäisiä lintuja muuttaa tuolla korkeudella. Totta kai tunnetusti monet lintulajit muuttaa hyvinkin korkealle, niin kuin vaikka kahlaajalinnut, jotkut punakuirit, isosirrit ja sellaiset, mutta ne jäävät todennäköisesti sekä ihmiseltä että lintututkalta useimmiten havaitsematta tahkoluodossa. Tässä on tarkasteltu tuon voimalapaikka 20, joka oli siis se kaakkoinen kulmavoimala, eli lähellä mannerta oleva voimala, lentomäärien kehitystä eri sektoreilla, ja on verrattu tuon ennen tuulipuiston rakentamista vuotta 2017 näiden seuraavien 4 vuoden keskiarvoihin. Ja niin kuin nähdään, niin sektori A:lla lentomäärä on pysynyt niin kuin odotetusti matalalla. Linnut ei palaa siihen lentämään siitä välittömästi tuon tuulivoimalan vierestä, mutta sen sijaan niin kuin heti jo 100 metrin tai yli 65 metrin etäisyydellä sektorilla B, niin lentomäärä on itse asiassa jopa kasvanut. Siinäkin voi olla siirtymää tietysti siitä niin kuin A-sektorilta, ja sama pätee tuohon sektoriin C. Myös tuossa korkeusluokassa 2, eli sillä törmäysriskikorkeudella, niin näyttäisi olevan B- ja C-sektorille selvästi pienempi vaikutus kuin sit heti siinä voimalan lähellä A-sektorilla. Tässä ollaan esitelty sitten saman voimalapaikan 20, eli sen kaakkoisimman voimalan lentoratoja yli 20 metriä sekunnissa. Näissä on ollut nopeus ja lennot on ollut vähintään 1,5 kilometriä pitkiä. Täällä on pyritty rajaamaan siis muuttolentoja, eli saalistelevat kalalokit, lapintiirat, jotka muodostaa ihan valtaosan niistä kokonaislentomäärästä tahkoluodossa, niin on pyritty saamaan tällä rajaamisella pois. Niiden lennot on yleensä alle 1,5 kilometriä pitkiä, koska tuo tutkajärjestelmä tallentaa helposti vaikka saalisteleva lapintiira niin moneksi lennoksi yhdellä niin kuin saalistuslennolla, eli kun se syöksyy mereen, niin tuo tutka kadottaa sen ja monasti sitten tekee sitä tulkitsee sen uudeksi lennoksi, kun se uudelleen lähtee saalistamaan. Ja yli 20 metriä sekunnissa lentonopeus myös käytännössä pudottaa lokkilinnut pois. Ja näin ollen tässä on niin kuin todennäköisesti saatu hyvin vesilintujen lennot havainnollistettua. Tästä kuvasta puuttuu noin ennen merituulipuiston rakentamista 2017 vuoden sit vihreällä värikoodatut lennot, ja sen takia tuolta näkyy mainiosti tuo voimala 20 tuolla taustakartalla. Sen läheisyydessä on hyvin vähän lentoja, että näkyy hienosti, miten linnut kiertää ne, ja myös jos katsotaan siitä pohjoiseen noita seuraavia kahta tuulivoimalaa, niin myös ne aiheuttaa selkeästi tuollaisen lennottoman alueen sinne, että näkee hyvin, että vaikka näiden voimaloiden väliset etäisyydet on ainoastaan niin kuin kahden voimalan aina välinen etäisyys on noin 500 metriä, niin hyvin nämä nopeasti lentävät vesilinnut sieltä muuttoväyliä löytää merituulipuiston läpikin. Tosiaan tuommoinen 4000 lentoa oli siinä kuvassa. Ja tämä on niin kuin muuten ihan sama kuva, mutta tässä on lennot ennen merituulipuistoa. Siitä huomataan, että se voimala ei näy sieltä taustakartalta. Taustakartta on siis sama, vaikka tässä näkyy nuo voimalat taustalla, niin ne ei aidosti ole vielä
tämän datan ajalla ollut siinä paikoillaan. Mutta tuo muuttoreitti on tuosta käytännössä tämän rakentamisen jälkeen niin jakautunut kahtia ja tiivistynyt sitten niin kuin kummallekin puolelle kiertämään noita voimaloita. Eli vaikutus on ollut sellainen ehkä 100 metrin siirtymä keskimäärin voimalasta itään tai länteen per lento. Tässä on myös näitä itä- ja länsisuuntaan suuntautuneita lentoja, vaikka tämä on niin kuin rajattu keskimäärin pohjoiseen menevät lentoradat, mutta tuo tutkajärjestelmä tulkitsee sen lentosuunnan sillä tavalla, että se laskee aina 2 tutkahavaintopisteen välisen suuntiman ja ottaa niistä keskiarvo, niin näin ollen niin kuin lentorata voi edetä muuhunkin suuntaan kuin pohjoiseen, vaikka olisi rajattu sillä lailla, että se keskimääräinen lentosuunta on pohjoinen. Sitten on laitettu päällekkäin 2 edellisen kuvan lennot, ja siinä näkyy hienosti tuolla vihreällä ennen merituulipuistoon lennot. Ne erottuu tietenkin hyvin siinä voimalapaikalla, missä ei sitten sen jälkeen ole lentoja. Ja sitten näkyy myös hyvin tuo muuttoväylä jakaantuminen, eli vihreätä näkyy tuossa sitten rakennettujen voimaloiden kohdalla vielä hyvin. Ja merituulipuiston jälkeen se muuttoreitti on jakautunut sekä idän että lännen puolelle kumpaankin. Tuossa näkyy myös ihan lintututkasta, eli keltaisesta pallosta hiukan länteen, tuommoinen pieni vähälentoinen alue. Siinä on sellainen pieni kari ja siinä on muutaman metrin korkuinen merimerkki, että jo sellainenkin saa linnut tekemään pieniä väistöliikkeitä. Ja sama pätee myös saariin. Että jos tuossa katsoo vaikka tuota Kaijansaarta tuossa lounaisosassa tuon mittakaavapalkin vieressä, niin myöskään sen yli ei vesilintumuuttoa juurikaan suuntaudu, että linnut tuntuu hyvin vahvasti välttävä jopa tuommoisia lähes puuttomia ulkosaaria. Siellä tietysti voi petolinnut vaania ja näin ollen niin kuin ei ole järkevää lentää maa-alueiden yli, jos ei ole pakko. No niin, meillä ainakin täällä päässä taisi Petterin kuva jäätyä, saattaa olla joku nettiongelma, mutta oletan, että mun ääni kuitenkin kuuluu ja kuva liikkuu. Niin tehdään vaikka niin, että hypätään tästä tuohon johtopäätöksiin ja jos saadaan Petteri vielä linjoille, niin palataan tähän näihin kokemuksiin tästä törmäystoiminnosta. Mutta tosiaan johtopäätöksiin siitä näistä tuloksista. Eli se, mitä tästä aineistosta voi ainakin sanoa, on se, että lintujen kokonaislentomäärät ei ole vähentynyt voimaloiden ympäristössä. Ja tämän tutka-aineiston perusteella siis, kun katsoo niin kokonaislentomääriä, niin 300 metrin säteellä voimaloista ne ei ole vähentynyt, eikä ole mitään selkeää trendiä siitä, että ne olisi noussut tai vähentynyt näiden tarkasteltujen vuosien välillä. Ja nämä tuulivoimaloiden vaikutukset rajoittuu pääosin pienipiirteisiin muutoksiin lintujen lentokäyttäytymisessä. Eli kuten noista kuvista huomattiin, niin linnut väistää sitä voimaloiden välitöntä läheisyyttä, mutta ne lennot siirtyy sitten vähän kauemmas niistä voimaloista, mutta toisaalta ne lennot ei siirry kiertämään koko tuulipuistoa esimerkiksi sieltä avomeren puolelta, vaan sieltä tuulipuiston läpi lennetään edelleen. Eli tämä merituulivoimapuiston rakentaminen ei ole aiheuttanut populaatiotason vähentymistä lintujen pesimämäärissä tai alueen hyödyntämisessä ruokailuun ja liikkumiseen. Ja tosiaan tässä selvityksessähän oli aineistona myös pesimälinnustoselvitys ja kartoitus, eli siitä voidaan päätellä, että pesimälinnuston määrätkään ei olleet vähentyneet tänä tarkasteluaikana, tai ainakaan vähentyneet suhteessa normaalin kannan vaihtelun muutoksiin. Eli linnut väistää näitä voimaloita melko tehokkaasti
ja tämä tuulivoimaloiden rakentaminen vaikuttaa käyttäytymiseen ensisijaisesti voimaloiden välittömässä läheisyydessä. Ja nimenomaan tämä voimaloiden lähialue kaikilla korkeuksilla oli se, mitä linnut vältteli. Ja tällä matalimmalla korkeussektorilla, eli sen tuulivoimaloiden lapojen pyyhkäisykorkeuden alla, näissä lentojen määrissä havaittiin myös osittaista palautumista, mikä voi kieliä siitä, että linnut on sitten myös ajan kanssa tottuneet jollain tavalla näihin tuulivoimaloihin ja alkanut myös lentää hiukan lähempänä näitä voimaloita. Ja tämä aineisto vahvistaa myös aiempiakin huomioita siitä, että linnut havaitsee ja väistää tuulivoimaloita melko tehokkaasti ja todellinen törmäysriski jää melko pieneksi, koska vain pieni osa näistä linnuista lopulta lentää siellä tuulivoimaloiden törmäyskorkeudella ylipäänsä. Ja Tahkoluodon aineisto osoittaa, että tällä tutkamenetelmällä voidaan tuottaa aika yksityiskohtaista ja laajaa tietoa linnuston käyttäytymisestä ja liikkeistä näiden tuulivoimaloiden läheisyydessä. Ja kun tämä on yhdistetty sitten maastohavainnointiin, niin on saatu aika mielenkiintoisia tuloksia siitä, että mitkä tämän merituulivoimapuiston vaikutukset on linnustoon olleet. Mutta tietenkin tämä on vasta yksi selvitys, yksi tutkimus, ja me tarvitaan paljon lisää tietoa ja jatkoselvityksiä, jotta voidaan vahvistaa näitä tämänkin selvityksen tuloksia. Ja se, mitä me ollaan tämän selvityksen ohessa pohdittu, on se, että tarkemmille tutkimuksille olisi tarvetta etenkin mahdollisten laji- ja lajiryhmäkohtaisten erojen sekä sitten myös vuodenaikojen välisten erojen selvittämiseksi. Ja tästä Tahkoluodon aineistosta olisi myös mahdollista tehdä jatkotutkimuksia, eli tätä aineiston analyysiä olisi mahdollista laajentaa esimerkiksi kesä-heinäkuun jaksolle, jolloin pesemälinnuston poikasten ruokinta-aika on vilkkaimmillaan ja olisi myös mielenkiintoista esimerkiksi vertailla kevät- ja syysmuuttoa ja toki myös laajentaa tätä tarkastelua kaikkiin voimalapaikkoihin. Ja nyt olen kuullut, että Petteri on palannut takaisin linjoille, niin voitaisiin palata vielä takaisin tähän tai kokemuksiin tästä törmäystoiminnosta. Saadaanko Petteri valokeilaan? Joo, pahoittelut tosiaan. En tiedä, katoisiko koko toimisto netti, mutta ainakin mun työpisteeltä. Mutta nyt sain jaettua itselleni uuden yhteyden. Joo, eli Tahkoluodossa käytetty lintututkaa myös noiden yksittäisten merituulivoimaloiden pysäyttämiseen, ja se on käsittääkseni ainoa tai ainakin ensimmäinen paikka koko maailmassa, missä on tällä tapaa käytetty lintututkaa. Meillä oli yhteensä 5 vuotta käytössä ne pysäytykset, ja sen jälkeen vesiluvan mukaisesti niin viranomaisen kanssa neuvotellen niin päädyttiin siihen, että niiden pysäytysten merkitys vaikuttaa olevan siinä määrin vähäinen, että me saatiin luopua sen pysäytyksen käytöstä toistaiseksi. Joka tapauksessa niin meillä oli sellaiset pysäytyskriteerit, että kun niin kuin lintu, joka mahdollisesti saattoi olla joko merikotka tai selkälokki, tuli 300 metrin etäisyydellä tai lähempänä merituulivoimalaa ja lensi törmäysriskikorkeudella tai sen lähellä kohti voimalaa, niin lintututka käski SCADAn välityksellä yksittäistä voimalaa pysähtymään. Sitä testattiin monta kertaa ja etukäteen ja se toimi ihan hyvin ja myös tuotannon aikana se toimi oikein mainiosti. Niitä tuli semmoinen 1400 pysäytystä per vuosi ton 5 vuoden aikana. Yleensä ne oli kestoltaan minuutista 2. Varsinaisesti se voimala ei useinkaan edes pysähtynyt kokonaan, vaan alkoi ainoastaan hidastamaan, että mitään niin kuin jarrutusta siinä ei käytetty. Sellainen hätäjarrutus on erittäin kuluttava noin isoille laitteille, eli sellaisen käyttöä ei niin kuin oikeastaan voi edes ajatella. Hyvin pieni osa noista lennoista johti pysäytykseen. Muutamia kertoja, ehkä muutamia kymmeniä kertoja nähtiin sellainen tilanne, kun se pysäytys tapahtui ja saatiin kiinni myös se lintu, siis maastossa tarkoitan, että saatiin kiinni se kiikarilla tai kaukoputkella ja vaikutti siltä, että niissä tilanteissa ei ollut aitoa törmäysriskiä, että monet linnut väistää muutenkin, niin kuin tämäkin tutkimus osoittaa, niin merituulivoimalla selvästi on alle 300 metrin etäisyydeltä. Mutta täytyy kuitenkin sanoa myös
rehellisyyden nimissä, että tämän jälkeen on kyllä havaittu yksi merikotkatörmäys merituulivoimalaa Tahkoluodossa näin itse kun nuori lintu törmäsi yhteen voimalaan, että se on ainoa dokumentoitu havainto törmäyksestä Tahkoluodon merituulivoimalassa. Et periaatteessa järjestelmä toimi hyvin ja oli suhteellisen helppo laittaa käyntiin ja myöskään sen käyttäminen nyt ei maksanut hirvittävän paljon. Eli tuosta nyt voi päätellä, että 1000-1500 minuuttia per vuosi, niin se ei ole mikään huikea tuotantotappio, eikä sen ole havaittu myöskään rasittaneen noita laitteita, että merituulivoimalat ja tuulivoimalat yleensäkin, niin nehän nyt pysähtelee monta kertaa päivässä ja esimerkiksi kun kääntävät itseään paremmin kohti muuttunutta tuulen suuntaa tai muusta syystä. Eli tavallaan kokemukset oli hyviä, mutta myös tultiin siihen johtopäätökseen, että niiden pysäytysten niin kuin hyöty on varsin vähäinen. Jes, kiitos. Kiitos Petteri. Hyvä. Sitten mennään seuraavaksi näihin toimiviin käytäntöihin ja suosituksiin lintututkajärjestelmien hyödyntämisestä merituulivoimahankkeissa. Eli ensien tutkien sijoittelusta sekä aineiston keräämisestä. No varmaan on selkeää, että tätä tutkaseurantaa kannattaa erityisesti hyödyntää linnustolle herkimmillä alueilla, eli käytännössä päämuuttoreiteillä ja rannikkoalueilla. Ja tutkan käyttö soveltuu erityisesti keskikokoisten ja suurten lajien, esimerkiksi just merikotkien, vesilintujen, lokkien ja tiirojen seurantaan ja sitten toki myös yömuuton seurantaan. Ja nämä tutkat vaatii kiinteän ja tärinättömän perustan, mikä on muodostanut sitten haasteen esimerkiksi avomeriolosuhteissa, mutta tällä hetkellä on kyllä paljon kehitteillä kelluvia ja itsestään vakautuvia malleja. Ja tämä seuranta on tietenkin järkevää keskittää niille ajanjaksoille, kun lintuja on liikkeessä ja lintuja on paljon, eli käytännössä kevät- ja syysmuuton huippuihin ja pesimäkauteen. Jos mietitään muuttokautta, niin silloin on ehkä törmäysriski kaikista korkeimmillaan ja pystytään tutkajärjestelmien avulla saada selkeämpiä havaintoja siitä, että muuttuuko esimerkiksi nämä lintujen muuttoreitit merituulipuiston johdosta. Pesimäkaudella pystytään emojen ruokailu- ja hoitolennoista kertomaan, että minkälaisia vaikutuksia näillä merituulipuistoilla esimerkiksi on paikallispopulaatioihin. No sitten tästä aineiston hallinnasta ja tutkamenetelmän roolista lupaprosesseista. Se, mikä me huomattiin tätä selvitystä tehdessä, on, että tämä tutkajärjestelmä tuottaa aivan valtavan määrän raakadataa ja sen aineiston käsittely ja analysointi on todella työlästä ja vaatii merkittävää asiantuntemusta ja kokemusta. Ja sen takia on suositeltavaa, että se aineiston käsittely aloitetaan mahdollisimman ajoissa. Ja sieltä aineistosta pitää myös suodattaa jonkin verran pois tämmöisiä virheellisiä harhakaikuja ja varmistaa se, että se aineisto on laadukasta, mitä sitten lähdetään analysoimaan. Parhaat tulokset saadaan sillä, että yhdistetään tämä tutkadata ihmisen tekemiin visuaalisiin havaintoihin ja sääaineistoihin, niin tällä tavalla pystytään myös saada ehkä tarkempaa tietoja lajimäärityksistä ja myös sitten sääolojen vaikutuksista. Ja sehän, mikä on tämän tutkamenetelmän hyöty, on se, että tämä tarjoaa jatkuvaa ja todella laajaa aineistoa, jota voi sitten hyödyntää nimenomaan muuttoreittien tai niiden muutosten tunnistamiseen, riskivyöhykkeiden määrittämiseen ja esimerkiksi yva-menettelyjen taustadokumentointiin. Ja ympärivuorokautisella havainnoinnilla tutka tuottaa erityisen arvokasta tietoa merialueelta ja pimeän aikaan tapahtuvasta muutosta. Tässä oli nyt toimivat käytännöt ja suositukset tutkien käytöstä ja seuraavaksi me siirrytään kommenttipuheenvuoroihin ja ensimmäisenä meillä olisi vuorossa Antti Pöllänen Lupa- ja valvontavirastosta. Tervetuloa Antti. Kiitos Amanda ja kiitoksia tästä esityksestä ja tilaisuudesta tulla esittämään kommentti tähän mielenkiintoisen työhön. Ja olen siis Antti Pöllänen ja työskentelen Lupa- ja valvontavirastossa luonnonsuojeluyksikössä ja tehtäviin kuuluu luonnonsuojelulain valvonta ja toimeenpaneminen. Ja sen myötä on työskennellyt paljon
paljon tuulivoiman kanssa ja erityisesti kommentoinut linnuston vaikutuksia näissä hankkeissa. Kun luonnonsuojelulakia toimeenpannaan, niin siinä tietysti tämmöisenä meidän, tai erityisesti luonnonsuojelulain tämmöisenä juridisena johtolankana käytetään yleisesti tämmöistä varovaisuusperiaatetta, ja meidän tavallaan pääosa tämmöisestä arviointityöstä liittyykin tämmöisten epävarmuuksien hallintaan ja epävarmuuksien tunnistamiseen näissä vaikutusten arvioinnissa, niin sen vuoksi niin kuin kiinnittäisin tässä työssä erityisesti huomiota just tuohon tulosten sovellettavuuden ja vertailtavuuteen, koska niiden kanssa tulee olla tosi varovainen siinä vaiheessa, kun sitten, jos tätä aletaan laajemmin käyttämään tietolähteenä erilaisissa hankkeissa. No, ensimmäinen tekijä, johon kiinnitän huomiota, on nämä tahkoluodon voimaloiden tekniset ominaisuudet, eli ne on toki merituulivoima on rakennettu Suomessa tosi vähän, mutta niin kuin pöydällähän on tällä hetkellä jo ja suunnitteilla niin lähes tuplasti korkeampia voimaloita, että se vähän muuttaa vaikutusten arviointia ja sitä tilannetta. Sitten tässä on merkille pantavaa on tässä tämän selvityksen tuloksissa se, että tosiaan me ei saada tietoa oikein lajien välisistä eroista siinä välttelyn herkkyydessä tai sitten törmäysriskissäkin. Eli lajien välillä on niiden biologiaan ja sitten muihin käyttäytymiseen liittyviä eroja siinä herkkyydessä tuulivoiman vaikutuksille. Eli tässä kun käsitellään tämmöistä kokonaista koko lajirosteria, mikä sieltä läpi muuttaa ja siellä niin liikkuu, niin sitä tietoa siitä ei saa. Ja esimerkiksi sitten, kuten toitte esillekin tuossa epävarmuuksissa, niin se on aika yksi olennainen osa olisi jatkotutkimuksessa tämmöinen lajikohtainen tarkastelu, ja se meidän työssä esimerkiksi lupa-valvontavirastossa korostuu erityisesti Natura-alueiden kontekstissa, missä suojeluperusteet on lajikohtaisia. No sitten ajankohtaisintahan tällä hetkellä Suomen vihreässä siirtymissä on mantereella tapahtuvat mantereen tuulivoima, jolloin tämmöinen vertailtavuus tällaisten meriolosuhteiden kanssa niin on haastavaa. Linnut käyttäytyy eri tavalla ja sekä muutolla että siinä pesimäaikana. Eli silloin sää- ja vuodenajat ja sää- ja vuodenajat on erilaisia, lajisto erilaista, elinympäristöt vaikuttaa lajien käyttäytymiseen. Mereillä linnut ui myös aika paljon tai viettää aikaa siellä uiden, että kun taas maalla sitten kenties lennetään vähän eri tavalla, käytetään sitä tilaa. Mutta tästä nyt tietenkin johtopäätöksiä voidaan esittää, että voimaloiden massa, eli se muuttava massa vaikuttaa välttelevän voimaloita niiden rakentamisen jälkeen. Et sen niin kun tämmöinen, vaikka tässä selvityksessä ei esitetty mitään tilastollisia analyysiä, että puhutaan vain tämmöistä kuvailevasta analyysistä, niin on varmaankin oletettavaa, että törmäyskuolemat vähenee absoluuttisesti siinä tämän välttelyn seurauksena, mutta sitten toisaalta kun me ei päästä sinne lajikohtaiseen tarkasteluun, niin sitten sitä pesimäaikaista törmäysriskiä tai tämmöistä makrovälttelyä joillakin tietyillä sensitiiviseksi tiedetyillä lajiryhmillä, niin niihin ei päästä tavallaan kiinni tässä, että se aiheuttaa siihen epävarmuutta.
Ja sitten tosiaan, kuten toitte esille, niin se pesimäajan tarkastelu ja sen puutos niin on niin kuin, luo semmoisen epävarmuuden just siihen, että miten linnut menettää saalistusalueita tuolla merialueella, vaikka ne törmäyskuolema tai törmäysriski, että se vaikutusmekanismi heikkenisi tai vaikutus heikkeneekin sitten niihin lintupopulaatioihin, että jotkin lajit varmasti menettää vähemmän ja sitten toiset taas enemmän, että sitten tavallaan tässä kun käytetään vain yhtä tutkaa ja siinä on omat katvealueensakin ja niin sitten sillä on kenties vaikka tuntematta niin juuri tuon tutkan ominaisuuksia, niin voi olla rajallinen kyky havaita tämmöistä makrotason välttelyä, josta tullaan sitten tavallaan siihen, että vaikka siellä populaatiotasolla näissä pesimälinnustoselvityksissä ei havaittukaan merkittäviä heikentäviä vaikutuksia esimerkiksi pesivissä lokeissa, niin tässä kuitenkin puhutaan vain yhden hankkeen vaikutuksista ja yhden aika pienen hankkeen vaikutuksista, että välttämättä tuon vertainen saalistusalueen menetys ei vielä näy niin kuin lyhyen aikavälin vaikutuksena niihin lintukolonioihin, mutta sitten on suunnitteilla tällä hetkellä Suomessa tosi paljon isompia merituulivoimahankkeita ja sitten toki niin kuin hankkeita tulee myös lähekkäin toisiaan ja silloin ne yhteisvaikutukset voi kasvaa sellaisiksi, että se kolonioiden elinkyky voi heikentyä sitten, että sen vuoksi niin kuin tästä yhden hankkeen johtopäätöksistä kannattaa tehdä hyvin varovaisesti johtopäätöksiä. Mutta lopuksi kuitenkin sanon, että kaikki tämmöinen, no minä kutsun sitä aineistopohjaiseksi tiedoksi, se ei ole vielä niin kuin, se on tämmöisessä tiedonhierarkiassa silleen parempi kuin asiantuntija-arvio, niin aina tällainen aineistopohjainen tieto on hyvä sen asiantuntija-arvion tukena silloin, kun arvioidaan vaikutusmekanismeja eri hanketyypeistä, niin kuin tuulivoimasta, ja sitten myös niitä vaikutusalueita, mitkä ne vaikutusalueet on eri lintulajeille ja lajiryhmille. Ja sitten kun arvioidaan myös sitä niiden hankkeiden vaikutusten merkittävyyttä. Tässä kannustan yhteistyöhön yliopistojen kanssa, että tämmöinen kuvaileva analyysi on aina hyvä lähtökohta ja sillä pystytään semmoisella proxy-tasolla niin kuin tekemään havaintoja, joihin voidaan sitten tilastollisissa analyyseissa päästä tällaisiin ihan neutraaleihin ja vertaisarvioituihinkin akateemisiin töihin, jotka sitten tuottaa sitä parasta mahdollista tietoa. Ja tämä työ on tuottanut tietoa tämmöisistä merellä tapahtuvista lintumassojen lentoreiteistä ja niiden ominaisuuksista, niin kuin lentokorkeuksista, muutolla erityisesti. Ja sitä voidaan sitten hyödyntää siinä vaiheessa, kun esimerkiksi just hankkeiden lieventämiskeinoja suunnitellaan. Ja kannustan tämmöisten tutkajärjestelmien käyttämistä myös mantereisissa elinympäristöissä, jolloin saadaan taklattua joitakin niitä epävarmuuksia, mitä liittyy tähän selvitykseen ja myöskin erilaisilla hanketyypeillä, joissa käytetään eri voimaloiden teknisiä ominaisuuksia. Siinä minun huomiot. Kiitoksia. Kiitos paljon Antti, todella hyviä huomioita ja myös paljon sellaisia asioita, mitä itsekin pohdimme, että tosiaan kyseessä on suhteellisen pieni tuulivoimahankealue, jos vertaa siihen, että minkälaisia hankkeita on suunnitteilla. Ja tosiaan ne voimaloiden yhteisvaikutukset on potentiaalisesti todella merkittäviä. Ja itsekin toivomme, että tästä aiheesta saataisiin paljon enemmän tutkimusta ja
ja vielä syvällisempiä tilastollisesti analysoituja tutkimustuloksia aikaan, että dataa ainakin löytyy nyt täältä tahkoluodosta. Seuraavaksi meillä olisi aamun toinen kommenttipuheenvuoro, joka tulee Aleksi Mikolalta. Ja Aleksilla oli ehkä jopa jotain omia slideja. Yritetään saada ne tähän teille kaikille näkyviin, mutta ole hyvä, Aleksi. Joo, jes, kiitos. Katsotaan. En päässyt etukäteen testaamaan nyt, että onnistuuko tämä jako miten, mutta tälleen se yleensä onnistuu, että jakaa koko näytön. Ja nyt te toivon mukaan näette jotain. Onko näin? Hyvä, näkyy. Joo, kiitos. Jes, eli mä oon Aleksi Mikola, toimin Suomen ympäristökeskuksessa lintuihin liittyvissä asiantuntijatöissä ja esitän nyt, me ei LVV:n tai Antin kanssa mitenkään koordinoitu tätä, eli mulla on paljon samaa asiaa, mutta kertausopintoja eteen ja ehkä jotain asioita hieman eri näkökulmasta. Mulla on pari slaidia, niin on vähän helpompi seurata. Ensin tämmöinen niin kuin vähän tähän hankkeeseen ja raporttiin ja selvitykseen pohjautuva slaidi tai nojaava slaidi. No, ensimmäisenä on tosi hienoa, että tämmöistä tietoa jaetaan ja kerätään ja järjestetään tämmöisiä tapahtumia, jos pyritään levittämään tietoa ja myöskin siellä raportissa vähän lupaillaan tosiaan tätä, että dataa voi saada sitä raakadataakin avoimeksi ja ehkä sitten yhteistyötä jonkin tutkimuslaitosten kanssa sitten tehdään ihan vertaisarvioitua tutkimusta ja se on tietysti erittäin toivottavaa. Ja yksi erittäin hyvä puoli tässä on, että se tosiaan pyöri tosi pitkään. Pitkään on kerätty sitä niin kuin suhteessa pitkään, eli useampia vuosia tätä tutka-aineistoa. Ja tästä päästään sitten heti jo kiinni asioihin, joita ei niin kuin jollain lyhyellä kuukauden pätkällä esimerkiksi olisi päästy kiinni, eli esimerkiksi tähän, että ainakin jotkut nämä pesimälinnut niin kuin ilmeisesti tottuu jollain tasolla niihin voimaloihin ja oppii että ei niitä tarvitsekaan ihan niin kaukaa kiertää, että monet saaristolajit on pitkäikäisiä ja toki niillä on vaikutuksia, mutta sitten ehkä ne ei välttämättä ole niin mahdottoman merkittäviä. Sitten tietysti lajiryhmäkohtaisia eroja on, kuten on jo puhuttu. No, sitten toinen asia, mikä nousee tässä hyvin, josta jo myös puhuttiin jonkun verran, on tämä, että ehkä tuolla merialuetta nimenomaan, kun ajatellaan, niin ehkä nämä varsinaiset törmäykset, ainakin näiden isompia ja päiväaktiivisten lintujen osalta, on ehkä vähemmän merkityksellisiä ja on niin kuin, ei ole ehkä syytä keskittyä pelkästään siihen, että yritetään niitä suoria törmäyksiä tutkia ja keskitytään vain siihen, että kuoleeko niitä lintuja niihin törmäyksiin, vaan sitten on näitä muita vaikutuksia. Ja tämä nyt sitten tämän perusteella koskee ainakin näitä niin kuin isompia päiväaktiivisia lintuja. Siellä ei toki, niin kuin Anttikin mainitsi, niin linnut käyttäytyy eri tavalla siellä maan päällä, eli sitten suurin riskihän on näillä kaartelevilla petolinnuilla törmätä noihin käsittääkseni, ja ne vähemmän tekee sitä kaartelemista siellä meren päällä, ja sitten jos mennään ihan avomerellä, niin siellä toki tosi vähän onkaan petolintuja lentelemässä. Merikokkatkin pysyy kuitenkin pääosin siinä rannikon lähistöllä. No, sen sijaan tässäkin on todettu, että häiriövaikutuksia on, ja ne kiertää niitä tutkia, mutta sitten se vaikutus vaihtelee lajiryhmäkohtaisesti, ja se on tosiaan jää tässä vielä vähän epäselväksi, että se että suurin osa ja se massa on niin kuin tekee jotain, niin se ei sitten välttämättä vielä tarkoita sitä, että se ei ole sitten joillekin yksittäisille herkille ja ehkä uhanalaisillekin lajeille sitten merkityksellinen se vaikutus. Ja kuten jo todettu myös, niin tämä koskee tämmöistä yhtä aika pientä puistoa, jossa myllyt on varsin pieniä verrattuna näihin suunniteltuihin puistoihin, että ihan kaikkia ei voi yleistää. Ja toki siinä on sitten kaikenlaisia muuttujia, että sitten ne yksittäiset myllyt on kauempana toisistaan, mutta ne on isompia ja niin edespäin.
edespäin, mutta kyllähän tämä nyt on paljon enemmän kuin ei mitään tietoa siitä huolimatta, joka on hienoa. Sitten mennään vähän tähän, että mitä nyt seuraavaksi ja mikä näiden tutkien rooli ehkä olisi hyvä olla ja jatkossa ja mihin niistä on iloa. No, kuten jo muutama otteeseen mainittu, niin ainakin me ollaan täällä Sykessä kaikista eniten huolissaan näistä yhteisvaikutuksista, kun jos tulee paljon tuulipuistoja, isompia tuulipuistoja, niin olisi syytä päästä, että jos tutkitaan vain pistemäisesti niitä kohtia, mihin niitä on tulossa, niin se ei niin kuin riitä, koska sitten se ongelma voi nimenomaan olla se, että nyt jos sanotaan, että jotkut linnut kiertää muutama 100 metriä tai jonkun kilometrin sitä Tahkoluodon puistoa, niin eihän se ole niille ongelma ainakaan muutolla ohittaville linnuille, ne lentää tuhansia kilometrejä. Mutta sitten jos se alkaa olla täynnä niitä puistoja ja myllyjä, se koko meri siellä ja ne lentää semmoista siksakkia, että ne välttelee niitä, niin sitten se voi olla jo merkittävää. Ja samalla tavalla se, että kuten Anttikin mainitsi, niin yksi tämmöinen pienehkö puisto ei ehkä jotain ruokailualuetta tai saalistusaluetta pienennä merkittävästi, mutta etenkin sitten jos jotkut tämmöiset isot semmoiset matalikot siellä täytetään niillä puistoilla tai myllyillä, joihin olisi kiva rakentaa tietysti, kun se pääsee pohjaan kiinni, niin se on sitten levähdysalueena. Juuri oltiin pari viikkoa sitten helikopterilla Syken lentoja tekemässä tai ulkomerivyöhykkeen matalikoilla, ja taas nähtiin länsirannikolla 100 000 mustalintua siellä levähtämässä. Et niille ne on aika merkittäviä alueita, ja kyllä se ihan varmasti tulee niihin vaikuttamaan, jos ne täytetään niillä myllyillä ja missä ne sitten levähtää. Niin kuin todettu, niin lajiryhmäkohtaisia eroja on paljon ja lisätutkimus on tarpeen. Tuossa nyt pari heittoa vaan tässä raportissa ei ihan hirveästi puhuttu kuikkalinnuista, etenkin kaakkuri on todettu kai ulkomailla, että se on varsin herkkä tälle tuulivoimalle ja kaakkureita muuttaa merellä ja myöskin levähtää siellä ja käyttää ruokailualueena varsin kaukana merellä olevia alueita, ainakin niitä vähän matalampia alueita siellä ja se on vain yksi laji ja kohtalaisen vähälukuinen laji, mutta sillä voi olla iso merkitys esimerkiksi. Ja samaten sitten tässä ei oikein päästä kiinni, mutta se on ainut tapa tutkia, on tämmöinen tutka, että mitä pikkulintu puolella tapahtuu etenkin yönmuuttoaikaan. Et mä olen henkilökohtaisesti ainakin jonkun verran huolissaan siitä, että kun on tunnettua, että pikkulinnut öisin etenkin tietyllä kelillä majakat houkuttelee majakkojen valot niitä, ja niitä on löytynyt majakkojen alta tuhansia kuolleita pikkulintuja sopivien öiden jälkeen niin jos siellä on meri täynnä tämmöisiä vilkkuvia valoja, niin houkutteleeko ne niitä, ja jos ne jää pyörimään sinne, niin nehän uupuu ja kuolee, ja ei niitä sieltä merestä kukaan löydä. Ja tämmöinen tutkateknologia on sitten semmoinen, milloin ehkä mahdollista tätä tutkia. Toi Tahkoluoto ei ilmeisesti ole semmoinen pikkulintojen valtaväylä, mutta niitä voidaan rakentaa eri paikkoihin, jossa sitten menee enemmän sitä pikkulintumuttoa suoraan siitä ylikin. Ja mutta ymmärsin, että se on tässä vähän tosiaan ei ole ollut kauhean relevantti tuolla paikalla. Ja sitten myöskin, mikä tuo lisämahdollisuuksia, niin tämä tutkateknologia kehittyy koko ajan. Tämä aloitettiin 2017 vai mitä se oli, siitä on kohta 10 vuotta. Meillä on ainakin tihkunut tietoa, että nyt alkaa olla lähellä, että ellei ole olemassa, että näistä laivasta operoitavia tämmöisiä lintututkia on jotka on ihan järkeviä ja niistä saa järkevää dataa ja se on niin kuin tulevaisuutta ja se osin jo ehkä nykyisyyttä ainakin ihan kohta ja se tukee kyllä sitä, että kyllä siellä ulompana merelläkin niin kuin olisi syytä hyödyntää näitä lintututkia näissä YVA-summoissa menettelyissä jatkossa. Ja sitten myös näihin tutkiin on tulossa, kun haaste on nyt tämä lajiryhmä tai lajimääritykset, niin kamerajärjestelmät on tulossa näihin, jotka automaattisesti seuraa tai löytää niiden sen tutkakaiun perusteella, ja niistä voi sitten määrittää hyvinkin kaukaa niitä lintuja ja se tulee auttamaan varmaan jatkossa
helpottamaan kaikenlaista tekemistä ja näihin lajiryhmäkohtaisiin ja lajikohtaisiin eroihin kiinni pääsemistä. Siinä varmaan mun osalta. Kiitoksia. Kiitos paljon, Aleksi. Todella tärkeitä ja hyviä huomioita ja itsekin odotamme, että tulee näitä laivoissa olevia tutkia enemmän käyttöön. Hyvä, nyt ollaan niin sanottu virallisempi osuus käyty läpi ja nyt on mahdollista kommentoida tai kysyä kysymyksiä myös yleisöllä ja mä jaan täältä puheenvuoroja ja sitten me avataan täältä mikkejä.